No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jotnoloksi. Tervetuloa uuden videopari. Tää on joulukuu. Blogi 15/31. Joo. Näin on. Joo. Nyt on sitten sunnuntai. Ja. Joo. Ai että. Joo. Näin on. Aika kummallista, että... Niin. En mä tiedä. Ihan sama. Joo. Näin on. Joo, hyvä sunnuntaita teille kaikille ja... Että joo. Noin on. Joo. Hyvää sunnuntaita teille kaikille ja nyt on sunnuntai päivä ja niin poispäin. Et joo. Se on sitten moikka. Hyvää joulua kaikille! Nyt on joulu. Jee! Hyvää joulua! Tilatkaa kanavan joulu kunniaksi. Joo. Hyvää joulua kaikille ja onnellista uutta vuotta. Tilatkaa mun kanava. Ja tää on mun viimeinen outro tälle vuodelle, eikä tuu enää outroja.
Heippa ja tykätkää videoista ja joo ja tilaa kanava ja hyvää joulua.